Hei kaikki, mut se on Shakkepelistä taas ja tervetuloa tänne Super Smash Bros. Brawliin Subspace Emissioni läpipeluun pariin, en enää osaa puhua Veikko, toi on liian hankala sanoa. Joo, Coop läpipeluun pariin Subspace Emissioniin. Tosiaan viime kerralla mentiin Veikko Klon kanssa tänne The Lake Shoreen, jossa oli väärinkäsitys, sit siellä oli varjopuuseri, sit siellä oli ihmeen luola, sit siellä oli Peachy. Ja sit siellä oli vielä Ganondorf, joka on ilmeisesti kaikkien hahmojen johtaja täällä, pahisten johtaja. Ja nyt mennään todella kauhean näköiseen paikkaan. Joo, The Path of Path to the Ruins, eli reitti raunioille, eli mennään tänne. Kenen seikkailu tää on? Aika siisti toi. Mistä nyt sanoo? Onks toi? Tänään täältä Charizard. Aa, me ollaan nyt te Pokemon-treeniä tää. Se haluaa Ivysaurin ja Charizardin. Mä otan Pokemon-treenin taas, koska sä otat aina hyvän ensin, niin muita tai hyvä ensin. Niin sä oot miten Lukasi. Eli me mennään pyydystään ilmeisesti Ivysauria ja Charizardia. Tai pelkästään Charizardia. Ja mitä on ihan hahmo? Onks se niinku... Ei kun ei sulla oo muita Pokemoneja. Ai niinku niinhän se olikin jo. Just tämän mä sanoin, niin mitä mä nyt ajattelin? Pois, ne on näitä. Yhtä mitä toi näyttää. Nää pilottia. Kaljumies. Tommonen kun tulis luotossa vastaan, mä kiljuusia. Puutaisia. Nää on puuprimittejä. Ai jyksejä. Missä ne on kukaan sellaisia? Ne on jykkejä. Siin on vaan ihan suomeksi kauhean hyvin sanottava. Mä osaan erdoshaa. Joinks. No. Mikä sieltä tuli? Toi Pokemon-treeni taas teleporttaa äsken. Se oli komeasti väärä. Vastaus meidän mysteeri, miksi Pokemon-treenerin välillä niinku menee jonnekin yhtäkkiä tonne, niin se osaa teleportailla mennä sitä. Aatat te tällä näin, niin se oli sun päähän maahan. Hän noin puppitit voi käydä meidän kimppuun. Kyllä ne voi. Hui. Mä luulen, että ne voi olla vaan tuolla ylhäällä. Katon taas vähän rauhtaa. No kuen nimi! Ei se mua kiinnostaa pyörää yhteen. Mä voin tehdä vähän iloskaan pyörää. Oho! Sinne lähti. Sinne meni. Ota syö se. Mitä tuon on paljon damakeja jo? Oi! Hetken luotellaan kuolema! Onks mä tehdä sitä mun? Jätä. Yes! Se vai! Jau! Surf! Yeah! Varo, mä nyön. Toi oli virhe. Mä kans näitä voi rikko. Mut eiks täälläkin ollu? Ei, tota ei voi rikko. Okei, mä nostan tänne. Jäh! Menee! Mitäs täällä? Mitä sä nyt täällä teet? Mitä sä tulit tänne? Sekä tää hirveitä voimia täällä. Lasin ihan kahvia. No sitten jäi. Me ei mitään kofeenia tarvita täällä. Tää on vähän huono missi, mitä siellä ihmeessä. Mikä? Kamukabase. Tuossa se sijaisnaksalta. Kamukabase. Mitä ne pitää tehdä? Mä vaan lyön. Ne pitää lyödä niinku kaikki kerrokset pois. Onks tää päätyä pelkästään? Voi joskus se pelkästään sillä. Mut toi niinku toi pää on sen HP käytännössä. Hasuretta se eka. Onks täällä jotain? Ei se täällä ole mitään. Oi! Piti ottaa toi damage. Se näytti sen, että se on sullu jotain. Entä tää hissi päällä? Ei tätä ole mitään. Eteenpäin, surf! Joku näistä rukkoista on sellainen paikka ihan varmana. Nää pelin tekee, siis Masaiko Sakura jo niin pieniseistä tekee silloin. Ei millään pahalla sille ole. Näitä tuuletkin tyyppejä. Oi, on tässä pelissä, kun on tää vihollisia. Häh? Ota mä onkaan. Kato! Mä näin, kun toi hyppää, sitä tippui tässä ihmeen tähtisauva. Niin se pompahti tuossa maasta ylöspäin. Mä en katoi, mitä se tapahtui. Vitsi, Toni. Mä sanoin, että täällä on jotain, mutta siis toi tähtisauva hyppäs maasta sillä lailla. Mä menin. Joo, okei. Okay. Se nyt häviää, niin mä suutun. Ei, kun eka kertaa, kun mä osaan käyttää ovia, niin... Siis tällä ekka kertaa, kun mä osaan oikeesti avata ovea. Noni, mennään pois. Ihan siinä. Se edelleen. Aika siistiä. Ihan mahtavaa. Noin, onks täällä vielä jotain? Mä oon ihan varma, ei tänne perustaa tämmönen saada. Ei voi, sieltä. Täällä on dropi. Se on paketteja. Meillä oli tuolla vaan 10 kertaa jo otettuna. Täällä on vielä lisääkin näköjä. Täällä on tarroja. On muurari. No, hyvin muurat. Sitten sulle dropi. Noni, mennään alas. Joink! Sitten ylöspäin. Suomi on ainoa tavoite. Iäh! Älä oo tätä! Mä vihaan tätä. Tää on teki järjestöä. Tässä sais. Se on smart bombi. Se
kuolit. No meillä on vähän elämiä. Joo, nyt me päästään sen itse rakennukseen sisälle varmaan. Okei, okay, okei. Okay. Eihän hetkinen, eihän me... Voi hää. Oh. Täällä on joku Pokemon-musiikki varmaan. En mä tiedä mikä täällä on. Täällä on Charizardi. No, mutta niinku, no joo. Ai. Mulla on vesitykki! Niin, kuvetetaan noin sitten. Oi, miksi mä tein noin? Tarra. Kyllä fast! Mikä toi tekee? Ah, se sammutti laittaa. Sieltä tullu liekkiä. Moro! Tää on turvallista. No joo, todella turvallinen paikka. Mitä sä olet laavan paikalta? Se on älä ota sitä, se on poisommas mua näin. Jos sillä on vihan ei löy. Mä katsoin niin tarkasti pikseleitä äsken, että et mä edes tiedä paljon, kun mulla on pikseleitä. Mä haluan sen nyt sun prosentit vasta. Eihän ne on vielä mitään, kun mulla on kyllä... Kun silloin yhdessä jaksossa pikat, mulla oli pikat sulla varmaan 300. Niin toi, toi on näitä. Mä aloin miettiä mikä tää on. Tää on näitä linnapaikkoja. Arminais. Noin. Ihan varmaan ylhäällä jotain. Kato nyt, nuoli näyttää alas. Jätätte passion hedelmään. No, tää oli vähän niinku ilmiselvä. Ettei se osu, kato, ne hiukset meni tässä. Ai. Jos Squirtlehan todellakin on hiukset. Jee, täällä jossain taisi olla vielä kohta varmaan. Ei taas tämmönen labyrintti. Mennään tää. Mä en usko tällä. Hyvä elämä. Mikä siellä on jo? Se oli elämä. Yöi perö! Mun ei pitänyt osaa tuossa. Ei täällä on näin! Ei, tää oli poison mushroomi! Mä en kattonut pikseleitä tarpeeksi hyvin. Jau! Jale pikku! Mä otan kaks pesäpallomailaa. Jau! Jes, mä otan siis. Nyt lähtee, mä vedän pesäpallomailalla tätä. Hyvää menee. Oo, se osui vielä. Sieltä oli drinkki, sieltä oli vähän alkoholijuomia. Mä en aina. Hitto kun mä en saa tätä... Mitä nää? Ei kun nää on näitä. Mä oon odottaa mennä kerroilla sen, missä on Lukasia, niin Pokemon Trainerin kanssa aikaa. Vitsi, tää on muuten hyvä, kun mä lyön täällä. Oi vitsi, mä oon ottanut damakee! Lä, mä syön. Oh, mä otan syön tankin. Mä syön sen, mun sydän. Noin. Ops. Täällä on taas tämmönen. Aika paljon battejä täällä. Jää. Tuo on Farbritti, mä haluun sieltä turpaa. Ei hitto. Ja nyt mä oon iso! Nyt mä sain viimeisen ison mushroomin. Sä oot niinku yhtä iso kuin Ganondorf. Niin Ganondorf on varmaan näin iso tässä pelissä. Mä veikkaan, että se on asteison kuin Lukas. Vaikka Lukas on vaan pikkuviaton pikkupoika. Ja mikä meidän taustaan? Tää ei oo taito tehdä Nintendo tehoa. Mä oon vaikka tästä jostain safari-kuvasta tehty. Joo, tää on aika hieno tausta. Ja samaan aikaan ihan hirveen näköinen. Voidaan sä noin pikkutyypit tuolla maassa voidaan. Ei hitto, mä en tuu selviin. Joo, mä pääsin. Oh, täällä on lisää. Ah, näitä on... Nyt on kyllä vähän kuoleva tilanne. Veikko! Mä luotan sinne. Täällä eläimiäkin vähän. No, au. Kohta ajoissa kuolet. Mä tein itsemurha. Joo, mä tein itsemurha. Pidä hakkaan. Mun ei sitten tehdä tätä, mutta... En mä nyt siellä tahalta tehdä, kun mä oon esitän tahalta. En mä nyt toista kertaa kuole. No niin, nyt meillä on tän jälkeen nolla elämää. Hyvin meni, me jätin kaksi elämää tässä yhdessä päätteessä. Ja hei, täällä on varmaan ehkä jotain. Uteliaisuus palatin aika paljon. Onks toisessa peli? Tuolla olis täällä olis miten nolla veikko jotain, mä oon ihan varma. Mutta toi Pokemon Trainer on tosi nopea. Njau! Suomen, mä pääsin. Ei oo ylämäki. Vesiliukumäki Serena. Yeah! Ylöspäin. Ota, mä menen tänne. Veikko! Ui, et onneksi et kuollu. Täällä kuollu. Laki tutki. Meillä saattaa olla toi. Mä en oo varma. Mennään sitten tänne. Aha. Eli se ei ollu se Charizardin rakennus sitten ilmeisesti. Aka. Jännää. What? Ei ollu ees valoja kenttä loppu. No? No mä en tiedä loppuko, mutta... Varjo. Hurry up on se. Tää on sinä rumiluspaikalla. Nessi on vihane, ei Lukas. Lukas on vihane. Tai yrittää jotain iskua, niin se tykkäsee näin sitä sitten. Ei, mä oon Lukasi. Lukas on vihane. Lukas kostaa ja kohta varjolle. Voi vitsi taas siistiä. Lukas ei oo todella vihane nyt.
nyt se voi kustaa varjolla sitä, mitä se teki Nessille. Vaikka eihän näistä varmaan tunne Nessin kanssa toisiinsa, mutta... No Ness pelasti tämän Heikkiin. Se on tätä niinku... Tätä... En mä tiedä, mistä sanaa ollenkaan. Noniin Varjo, viime voidaan hakata sut. Ees Kananurfe ei tykkää susta. Kaikki vihaa. Ai perhän sille vaan nyrkillä. Aika säälittää. Enää en rääkkää. Mä pöllittiin sun auto. Mä katsois koko väärää henkilöä. Mä nyt katoin. Mäkin katon koko ajan vaan. Siis mä katsois, mä olin koko ajan toi. Mikäs on squirterossa? Tike fire. Mä etän tota nuppiin tuolla pommilla. En mä poltaan se. Varjo, miksi sä tapoit Nessi? Varo, se räjähtää kohta. Ah, nyt on seniä. Moikka! Tää on aika huono. Mene pois. Vihdoin sä kuolet. Kukaan ei tykännyt sitä ikinä. Aha, mä otan taas väärä hengilyä hetki. Pari sekuntia. Noni. Ai. Kuole. Noin. Sinne menee. Nyt se ei selviä. Sä saat kostaa sillä. En mä osu siihen, vei kouta. Ne, Lukas on pikku poika ja se voi... Noni. Noni. Sitten. Oppa ei kohta. Mä vedän tää. Noni, sit oota. No käy se noinkin. Sinne lesi varjo, tää kiviseinää päätin. Mä syni sen läpi. Wuuu! Jos tää epiks kuvaa lyö. Kyllä siinä on kallurikki. Ja varjo. Niin on toi Jonne kuoli. Häh? Aha, niin kuin toi ihmeen... Niin varjollahan ei ollut tuota ihmeen Nessiä, kun Kindidi on sen, että lavee sen. Joo. Niin toi kosti turhaa sille. No eihän sinne mitään turhaa. Se on kosto. Nyt pitää vaan löytää Nessi. Nessipoika. Ja stage clear. Siinä oli tää kenttä ja me saatiin paljon palkintoja. Isolla paljolla. Ja... Kindidi mitä se tekee? Jotain rituaalia. Aiku puhdistaa näitä se palkintoja. Häh? Tänään joo. Sillä ei löytynyt sieltä semmoista. Ottaako se... omansa. Jotain noin, jotain pinssit tai joku tommoinen tekee, koska se otti omansakin sille. Au! Siinä on vuoden pääsärky. Au, sieltä tippu vaan iso kivipurikkana päähän. Bowser, onks sä tosissa? Ah, nytkö Bowser varastaa noi sitten? Niinku... Aluks ne oli... Niin, tuo kaikista kusipäisin äijä ottaa. Aluks ne oli varjolla, sit ne oli... Kiinni diillä ja nytkö ne on Bowserilla. Selvä! Selvä peli. Öpä tallennaan tästä. Musta tuntuu, että saatiin tuohon 100% toi kenttä. Katsotaan. Saatteinko? Vastaus siihen on... Kyllä saatiin! Huu! Vaikka katsotaan tästä jäätä yksi välistä nyt. Tosiaan joo, vaitetaan tähän tää osa. Ensi kerralla mennään The Cave, eli tänne Kindidin luolaa ilmeisesti, koska... Mä pelataan sitten varmaan pitillä ja mahtelus on muilla. Joo, mä pannan tähän tän osan. Muistakaa laittaa tykkäystä ja tilakaa kanava ihmeessä. Noin kaikki ilmasta. Mä oon tarjottu tänne teille hyvää onnea. Kaikkea hienoa tapahtuu sen jälkeen. Mutta se on niinku elämän parannus, sanotaan aika sillä lailla. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on, vaikka teeksi mikä se on. Hei hei!